Tervetuloa Sataman Sydämen asiantuntijahaastatteluun. Tänään meillä on tarkoitus puhua eteisvärinästä ja kuinka sitä tutkitaan. Asiantuntijana meillä on täällä tänään kliinisen fysiologian erikoislääkäri ja dosentti Saara Sillanmäki. Tervetuloa, Saara. Kiitos kovasti. Mitä oireita eteisvärinä aiheuttaa? Tosiaan oireina voi olla poikkeava epäsäännöllinen syke, jonka voi esimerkiksi huomata siitä, että verenpainemittari ei mittaa normaalisti. Myöskin ranteesta tunnustelemalla syke voi tuntua epänormaalilta ja epäsäännölliseltä. Toisaalta iso osa eteisvärinöistä on täysin oireettomia. Miten eteisvärinä diagnosoidaan? Eteisvärinän diagnostiikkaan tarvitaan aina sydänfilmi. Se voi olla joko tämmöinen tavanomainen sydänfilmi, joka otetaan kertanäytteenä. Joskus oireet tulevat harvakseltaan. Se tarkoittaa sitä, että tämä eteisvärinä ei taltioidu tämmöiseen yksittäiseen nauhoitteeseen, vaan tarvitaan sitten pidempiaikaista seurantaa. Esimerkiksi vuorokausi EKG-rekisteröinti eli Holter voi olla hyvä vaihtoehto tässä tilanteessa. Ja jos oire tulee vielä harvemmin kuin tämä, niin voidaan käyttää tämmöistä oire-EKG-laitetta, jossa otetaan EKG-nauhoite kotona oireen ilmaannuttua. Keillä on suurin riski sairastua eteisvärinään? Eteisvärinäriski kasvaa iän myötä, eli mitä iäkkäämpi henkilö on kyseessä, sitä todennäköisempi eteisvärinä on. Toisaalta elintavoilla on vaikutusta myös tähän riskiin, eli kohonnut verenpaine tai liikalihavuus voivat altistaa eteisvärinälle, samoin esimerkiksi turha runsas alkoholin kulutus. Onko eteisvärinä vaarallinen? Hoitamaton eteisvärinä voi lisätä aivoverenkiertohäiriön riskiä, eli kun ne eteiset pumppaavat poikkeavasti, niin sinne voi muodostua hyytymiä ja sitä kautta voidaan tarvita lääkehoitoa, joka estää näiden hyytymien muodostumisen. Myöskin se syketaajuus voi olla epätaloudellinen, mikä voi sitten rasittaa sydäntä ja aiheuttaa sitten muutoksia sydämeen. Eli on hyvä diagnosoida tämmöinen tilanne, jos potilaalla on eteisvärinä, niin se tulisi hoitaa ja tunnistaa. Mitäs vaihtoehtoja eteisvärinän hoitoon on olemassa? Se riippuu paljolti siitä, minkälaiset potilaan oireet on ja miten tämä eteisvärinä, onko se ollut pidemmän aikaa vai onko se tämmöinen äkillinen tilanne. Mikäli se on äkillinen ja se on yllättäen tullut, niin saatetaan tehdä sähköinen rytminsiirto. Toisaalta sitten joskus voidaan joutua tyytymäänkin tämmöiseen eteisvärinätilanteeseen, jolloin täytyy sitten pohtia, tarvitseeko potilas tämmöisiä tukoksia estävää lääkehoitoa. Myöskin sitten sykettä rauhoittavat lääkitykset saattavat olla tarpeen. Kenelle eteisvärinätutkimuksia suositellaan ja kuinka voi hakeutua hoitoon? Eteisvärinä ja rytmitutkimuksia suositellaan erityisesti oireisille potilaille, joilla on esimerkiksi epäsäännöllinen syke tai tykytyksiä tai muita oireita, jotka voisivat liittyä rytmihäiriöihin. Toisaalta myös joskus tämmöisiä tutkimuksia tehdään, jos potilaalla on uusi aivoverenkiertohäiriö, jolloin taustalla voidaan epäillä mahdollista eteisvärinää. Hoitoon voi hakeutua riippuen tietysti potilaan akuutista tilanteesta, onko syytä hakeutua aivan päivystyksellisesti lääkärin arvioon. Jos on rauhallisempi tilanne ja oireita on hieman harvemmin, voidaan esimerkiksi hakeutua yleislääkärin tai kardiologin vastaanotolle, jota kautta sitten diagnostiikka käynnistyy ja määrätään tutkimuksia. Kiitoksia, Saara, tästä mielenkiintoisesta tietoiskusta. Kiitos paljon ja tervetuloa Sataman Sydämeen.